Paimion kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Todetaan läsnäolijat. Lindberg, Paikalla. Salminen, Laitinen, Jalonen, Paikalla. Hansio, Kari, Paikalla. Haanpää, Paikalla. Heino, Hyssälä, Ilola, Kaarlela, Kallio, Karlsson, Kerola, Koivukangas, Korhonen, Koriseva, Lehto, Mulari, Murto, Mäkelä, Mäkinen, Määttänen, Nieminen, Olander, Virhonen, Rannikko, Rautio, Reponen, Särvä, Tiittanen, Tukija, Tuominen, Virta, Virtanen, varavaltuutetut Tommila, Alander, Taipale, Kuusela, Tuovinen. Tuliko kaikkien nimet sanottu, jotka on kokouksessa? Sitten nuorisovaltuusto Järvinen, viranhaltijat Turpela, Paikalla. Lumiainen, Saarinen, Hulkkonen, Kutanen, Laine, Lehtiranta. 29 valtuutettua. 29 varsinaista, Ja sitten 4 varaa ja 2 poissa. Todetaan hallintosäännön 84 pykälän mukaisesti, että kaupunginvaltuuston kokous on laillisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen. Pykälä 13. Sähköisen pöytäkirjan tarkastajien valinta. Ja nyt mun kone ei aukeakaan, eli siellä on Toni Korhonen, Pia Koriseva, sopiiko? Valittu Korhonen ja Koriseva. Pykälä 14. Paimion palvelukeskussäätiön C-talon suunnittelun kustannusten korvaaminen. Salminen. Murto. Selvä. Ja päätösehdotus. Kaupunginhallituksen esitys kaupunginvaltuustolle. Kaupunginvaltuusto päättää, että suunnittelukustannukset ja niiden rahoituskustannukset yhteensä 125 724,90 € korvataan Paimion palvelukeskussäätiölle. Paimion palvelukeskussäätiö toimittaa kaiken suunnitteluaineiston kaupungille ja kaupunginvaltuusto hyväksyy vuoden 2025 talousarvion 125 000 € lisäyksen kaupunginhallituksen konsernijohdon ja hallintopalveluiden tulosalueen toimintakuluihin. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun. Päätösehdotus on hyväksytty. Pykälä 15. Kun pääsevät nämä meidän valtuutetut paikalleen. Niin pykälä 15. Yhteistyösopimus hiihtotunnelin toiminnasta. Ja päätösehdotus. Kaupunginhallituksen esitys kaupunginvaltuustolle. Kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteenä olevan yhteistyösopimuksen, valtuuttaa kaupunginjohtajan hyväksymään siihen vähäisiä muutoksia ja allekirjoittamaan sen. Ja vuoden 2025 talousarvioon 32 000 € lisäys kaupunginhallituksen konsernijohdon ja hallintopalveluiden tulosalueen toimintamenoihin. Avaan asiasta keskustelun. Mäkelä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät läsnäolijat. 12 vuotta sitten, kun aloitin tämä kaupungin päätöksentekoa, niin olisin toivonut, että nämä viimeiset kokoukset olisi ollut jotain muuta kuin tätä. Mutta käydään läpi. Eli hyvät läsnäolijat.
Tämä puheenvuoroni keskittyy tarkastelemaan käsiteltävä asia talouden ja tasavertaisen kohtelun sekä aiemmin päättämämme kaupungin strategian näkökulmasta. Strategiassammehan todetaan seuraavaa. Kaupungin talous määrittää keskeisesti, missä laajuudessa ja minkä tasoisina palveluita pystytään tuottamaan. On kiistatonta, että taloutemme voi huonosti. Siteeraan seuraavaksi Anssi Kelhan takavuosien hittikappaletta. Pyydänkin, että kuuntelet sanat ja korvaat tarinan päähenkilön oman kotikaupunkimme nimellä, niin saat kiinni ajatuksestani. Milla hei, sun täytyy muuttua, sun elämältä suunta puuttuu. Sä aina tartut tikkuun lyhimpään, se ei johda mihinkään. Sä et ole mikään tyttö enää, sun täytyisi tehdä jotain järkevää ja lapselliset leikkis lopettaa. Miksi juuri tämä kappale soi aina päässäni, kun pohdin kaupungimme päätöksentekoa? Meillä on visio, meillä on strategia. Niissä ei ole sisäänkirjoitettuna ajatusta yksityisen yrityksen tukemisesta nyt esitettävällä tavalla. Sen sijaan niissä lukee esimerkiksi, että kaupunki hyödyntää tiedolla johtamisen menetelmiä. Nyt esitettävä päätös ei ole tulkintani mukaan siis aiempien päätöstemme mukainen. Olemme ostaneet takavuosina vähintään 10 000 asiantuntijapalveluita siihen, miten kaupungin tulisi käyttää asukkailtaan kerätyt veroeurot ja miten taloutemme pääsisi tasapainoon. Aina viesti on lyhennettynä ollut sama. Peruspalvelut pidetään kunnossa, mutta vapaaehtoisista menoista tulisi karsia. Miksi emme kuitenkaan pysty noudattamaan tätä yksinkertaista ohjetta? Meno on kuin lapsella karkkikaupassa, johon vanhemmilla on ote hävinnyt. Tiedetään kyllä, mitä pitäisi tehdä, mutta miellyttämisen tarve on niin suuri, että ei vaan. Ja nimenomaan miellyttämisen tarve joka suuntaan. Nyt olemme päättämässä, että maksamme yksityisen yrityksen työntekijän palkkamenot veronmaksajien kukkarosta. Työntekijän, jonka palkka on muuten vastaavaa kaupungin työntekijää korkeampi. Tasavertainen kohtelu. Hyvän johtamisen ja luotettavan päätöksenteon kulmakiviin, kun kuuluu tasavertainen kohtelu. Tällä samalla logiikalla olisi Paimion kaupungin pitänyt maksaa hetki sitten konkurssiin ajautuneen Tehanin työntekijöiden palkat seuraaviksi vuosiksi. Tai jos analogia jatkaa, niin ajoharjoittelurata muutama vuosi sitten oli samassa tilanteessa ja sen olisi voinut korjata turvaamalla vaikka muutamaksi vuodeksi sinne sitten työntekijän palkka. Molemmat toimijoita alallaan, jota ei muualta Varsinais-Suomesta löydy, kuten Paippikin. Molemmilla esimerkkeillä olisi ollut suora vaikutus Paimion menestymiseen. Näin ei kuitenkaan toimittu, vaan joskus kannattamattoman tekemisen pitää vain antaa loppua, jotta jotain uutta, luovempaa ja hienoa kasvaa tilalle, vaikka se sattuisikin. Paipin surullinen tarinahan alkoi 2000-luvun alkuvuosina kovilla lupauksilla ja päättyi murheellisesti, tai siis piti päättyä murheellisesti osaltamme noin 15 vuotta sitten. Jopa moottoritiellä nähtiin silloin konkurssiputken viittaavia halveksivia lakanoita. Ollaan nyt fiksuja eikä enää tekohengitetä tätä tarinaa. Ei loppunut vielä. Koska vielä yksi näkökulma. Millaisen viestin tämä esitetty päätös antaa kaikille taloudellisesti menestymättömille hankkeille, joita Paimiossakin on menossa monia? Kaikki näistä ovat kohta sekä osa jo nyt lähettämässä oman anomuksensa kaupunginjohtajallemme. Tätä emme voi sallia. Kyse on siis ennakkotapauksesta. Yhteenvetona. Kuten elämässä ylipäänsä on hyviä ja huonoja päätöksiä. Erityisen suuri vaara huonojen päätösten tekemiseen on, kun politiikka sotkeutuu bisnekseen. Nyt on käymässä juuri tämä huonoimman onnistumistodennäköisyyden tapahtuma. Näin ollen vastaesitykseni onkin, Paimion ei tule tehdä liitteenä oleva yhteistyösopimusta Paipin kanssa. Kiitos. Kiitoksia. Keskustelu jatkuu. Jakonen. Arvoisa puheenjohtaja,
valtuutetut ja yleisö. Ja me ollaan taas suurien tunteiden äärellä, sillä vaippi, jos mikä herättää tunteita. Ja muistan sen 15 vuotta sitten olen tapahtuma, niin se oli yksi ehkä urani huippukohtia, mitä tuolla yläkerrassa silloin tapahtui, mutta siitä joskus toisella kertaa. Mutta me on viimeiset viikot saatu kuulla ehdokkaiden suusta ja kaikissa medioissa ilosanomaa elinvoimasta. Miten se tulee muuttamaan koko Paimion tulevaisuuden. Ja mä olen odottanut, että milloin ensimmäiset elinvoima tulee, oletko valmis, kyltit tulee tuonne tolppiin. Nyt olen kyllä hieman hämmästynyt, kun mä tiedän, että aika monet innokkaat elinvoimasaarnaajat ovatkin ajamassa hiihtoputkea alas, joka kuitenkin omalta osaltaan tuo Paimion elinvoimaa. Vaippi alkaa olemaan viimeinen toiminnassa oleva hiihtoputki Suomessa. Kaupunki on, tämä on tietysti perusteella huono, mutta näin mä ajattelen, että kaupunki on niin paljon upottanut vuosien varrella siihen Vaippiin rahaa, niin kuin silloin 15 vuotta sitten, kun varmaan ne, jotka sitä oli silloin pumppaamassa ylös, niin varmaan se olisi silloin ehkä ollut järkevää niin kuin tintata alas, mutta sitä on nyt enää turha itkeä tässä vaiheessa. Mutta se, että me isketään siihen 360 tonnia ja se pysyy 6 vuotta sillä pystyssä, niin mun mielestä se on sen hintansa arvoinen putki vielä. Ja jos se nyt saadaan venytetty sen vuoteen 30 saakka, niin se on varmaan realiteetti, että sen jälkeen se putki alkaa olemaankin siinä kunnossa, se tarvitsee isomman remontin ja siihen remonttiin tuskin Niemisellä on enää suurta kiinnostusta. Joten minä kannatan, en nyt ehkä ilolla, mutta kannatan kuitenkin pohjaesitystä. Kiitoksia. Keskustelu jatkuu. Kallio. Hyvät valtuutetut, lehteriyleisö, viranhaltijat, uusi kaupunginjohtajamme. Viime keväänä kaupungin hallitus antoi lautakunnille toimeksiannon hakea kohteita kustannusten vähentämiseksi. Tässä muutama koulutuslautakunnassa esillä olleista aiheista säästökohteina. Lukiokoulutus. Palvelu, jonka järjestäminen on kunnille vapaaehtoista. Toisin sanoen, ei meillä tarvitse olla lukiota. Avoin varhaiskasvatustoiminta. Tämäkään ei ole pakollista toimintaa ja tarkoittaa MLL:n Paimion paikallisyhdistyksen toiminta-avustuksen lakkauttamista, jos näin päätetään. Koulukuljetusten kilometrirajan muutos lakisääteiseen 5 kilometriin myös esioppilailla. Jakotuntien vähennys alkuopetuksesta. Koulunkäynnin ohjaajien määrän vähentäminen. Jäävuorojen ostamatta jättäminen Paimion jäähalliyhtiöltä. Koululaisten aamu- ja iltapäivätoiminta. Kyseessä on siis koululaisten vapaa-aikaan liittyvä ylimääräinen palvelu, jota kaupungin ei ole pakko järjestää lainkaan. Lukio. 10 000 euroa pois oppimateriaalien määrärahoista. Jättäytyminen Turun seudun urheiluakatemian toiminnasta pois. Kun koulutuslautakunta joutuu säästämään, ne säästöt näkyvät perheiden arjessa. Lasten hyvinvoinnissa, kehittymisessä, kasvamisessa, oppimisessa, unohtamatta työntekijöiden arjen sujuvuutta ja työssä jaksamista. Silti on pystytty tekemään säästöjä, ymmärretty Paimion talouden heikko tilanne ja tehty parhaamme. Jokainen koulutuslautakunnan jäsen varmaankin muistaa, miltä tuntui tehdä vaikeita, mutta pakollisia toimenpiteitä. Muistutan kaikkia, että paimiolaisten valtuutettujen tulee tehdä päätökset paimiolaisten parasta ajatellen. Siis paimiolaisten. Mikä on tärkeämpää kuin lapset ja nuoret? Me kaikki tiedämme, että säästöjä joudutaan tekemään vielä useita kertoja, ellei ihmeitä tapahdu. Ja ihmeiden varaan ei talouden tasapainottamista kannata jättää. Tekisitkö sinä näin oman taloutesi suhteen? Kysymys kuuluu, millaisia lisäsäästöjä paimiolaisten lasten hyvinvoinnilla vielä tehdään, jotta taataan ei-paimiolaisen firman jatkumo isolta osalta
ei-paimiolaisille asiakkailleen. Kiitos. Kiitoksia. Keskustelu jatkuu. Keskustelu päättyy. Timo Mäkelä on tehnyt vastaesityksen, että hiihtoputkisopimusta ei hyväksyttäisi. Tähän esityksen ei ole tullut kannattavaa esitystä, vai tulkitaanko tämä kannatusesitykseksi, kun Kallio ei sitä näin sanonut? Joo. Meillä tuossa sähköisessä järjestelmässä, niin siellä vastaesityksellä on useampi kannatus. Eli käytämmekö me tätä sähköistä järjestelmää vai ei? Okei, anteeksi, en huomannut sitä. Kiitoksia. Selvä. Joo, eli on tehty päätösehdotuksesta poikkeava esitys jossa esitetään, että kyseistä sopimusta ei hyväksytä. Ja täällä on todellakin näitä vastaesityksen kannatuksia. Eli äänestämme ja mä annan varmaan Jaanalle puheenvuoron. Käytännössä äänestys tapahtuu niin, että ne, jotka kannattavat päätösehdotusta, vastaavat jaa, ja ne, jotka vastaesitystä äänestävät ei. Haluatko sen neuvoa? Ei mitään. No. Päätösehdotus hyväksytty. Voidaan käyttää sitäkin tietysti, ei siinä ole varmaan mitään esteitä. Joo, mitäs se meni? Äänestykset sieltä. Onko se plussasta? Tyhjä. Äänestyspaikat. Jaa, ei. Joo. Selvä. Okei. Joo, no, Ehkä me otetaan huutoäänestyksenä sitten. Joo. Joo. Hyvä on. okei. Aloitetaan. Jaana, ole hyvä. Päri. Ei. Haanpää. Joo. Heino. Ei. Hyssälä. Joo. Ilola. Joo. Jalonen. Joo. Kaarlela. Joo. Kallio. Ei. Kerola. Ei. Koivukangas. Ei. Korhonen. Ei. Koriseva. Joo. Laitinen. Joo. Mulari. Ei. Murto. Ei. Mäkelä. Ei. Määttänen. Joo. Olander. Ei. Virhonen. Joo. Rannikko. Ei. Rautio. Ei. Reponen. Joo. Salminen. Ei. Viittanen. Ei. Sitten Tuominen. Ei. Virtanen. Ei. Lindberg. Ja. Varavaltuutetut Tommila. Ei. Se olisi pitänyt huutaa tuolta viimeisenä. Se tuli Alander. Ja. Taipale. Ja. Kuusela. Ei. Eikö se Tommila sanoisi ei, eikö sanonut? Joo. Katsotaan, onko tuo sitten. Saisiko yksi valtuutettu myös äänestää? Sori, Lehto. Niin. Ei ollut lista ajan tasalla. Pistetään tuonne. Meinasin kysyä, että tuliko kaikkien nimi sanottu. Ketäs muita siellä sit on? Mimmoinen lista mulla oikein on?
Ei ole kovin hyvä ainakaan. Särvä. No, onko nyt kaikki saanut äänestää? Ketäs vielä puuttuu? Täällä on nyt 2. Onko toi laskeeko toi tuolta ylhäältä asti? Täällä on nyt niinku 33 ääntä. Niin, kyllä 2 oli pois. Aivan, sitten se täsmää. Hyvä. Eli 11 ja-ääntä, 22 ei-ääntä. Eli äänestyksen tulos 11 ja-ääntä, 22 ei-ääntä, 2 poissa. 2 poissa ja Mäkelän tekemä vastaehdotus on hyväksytty. Pykälä 16. Hanhijoen koulun erityisluokanopettajan järjestelyt 1.8.2025. Tämä jostain syystä on kieltämättä hidas tämä meidän netti täällä. Ja päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto päättää, että sivistyspalveluihin perustetaan 1.8.2025 alkaen uusi erityisluokanopettajan virka numero 0211. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun. Päätösehdotus on hyväksytty. Pykälä 17. Vuokratun alueen myyminen Inkeriläisten tieltä kiinteistö 577 468 2254. Ja päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto hyväksyy kaupan ehdot liitteenä olevan kauppakirjaluonnoksen mukaisesti maapohjan hinnan ollessa 1 euro neliöltä, valtuuttaa kaupunginjohtajan allekirjoittamaan kauppakirjan ja tekemään tarvittaessa korjauksia kauppakirjaan. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun. Päätösehdotus on hyväksytty. Pykälä 18. Maa-alueen vuokraus Ajurintie 3. Ja päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto Aivan. Joo. Päri poistui kokouksesta pykälän käsittelyn ajaksi. Eli päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto hyväksyy määräalan vuokraamisen Jokioinen yhtiöt Oy:lle sekä Turun ajovaruste Oy:lle liitteenä olevan vuokrasopimuksen mukaisesti, valtuuttaa kaupunginjohtajan allekirjoittamaan maapohjan vuokrasopimuksen ja tekemään tarvittaessa korjauksia vuokrasopimukseen. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun. Päätösehdotus on hyväksytty. 19. pykälä, CO2-raportti 2025 Paimio. Ja odotetaan, että Rauno kerkii takaisin kokoukseen. Okei, selvä. Ja päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto merkitsee uuden CO2-raportin Paimion kasvihuonekaasupäästöistä tiedoksi. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun. Päätösehdotus on hyväksytty. Pykälä 20. Selvitys valtuustoaloitteista. Ja päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto merkitsee selvityksen valtuustoaloitteesta tietonsa saatetuksi ja toteaa valtuustoaloitteet loppuun käsitellyksi sen mukaan, kuin selvityksessä on mainittu. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun. Päätösehdotus on hyväksytty. Selvitys kuntalaisaloitteesta pykälä 21. Päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto merkitsee selvityksen kuntalaisaloitteesta tietonsa saatetuksi ja toteaa ne loppuun käsitellyksi sen mukaan, kuin selvityksessä on mainittu. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun. Päätösehdotus on hyväksytty. Pykälä 22. Muut asiat. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja, onko? Arvoisa puheenjohtaja, ei ole. Selvä, kiitoksia. Pykälä 22 on käsitelty.
Ja pykälä 23, valtuutettujen kirjalliset aloitteet. Sari Rannikko, ole hyvä. Arvoisat kuulijat, puheenjohtaja, virkamiehet, hyvin ytimekäs, lyhyt aloite koskee, mä näytän nyt ensin tätä karttaa, koskee siis karttaa. Tämä on Kaarinan kartta, älkää olko siitä huolissanne. Eli tämmöistä painettua palvelukarttaa Paimiolle. Näin juhlavuoden kunniaksi aloite tästä painetusta palvelukartasta. Eli kivijalkaliikkeiden yrittäjältä on esitetty toive tällaisesta painetusta kaupungin palvelukartasta, jossa palvelujen sijainti, kartta pohjalla ja reunalla kuvina mainokset ja yhteystiedot. Ja mukaan voisi ottaa urheiluseurat. Ja tämä on niin kuin tämmöinen raakaversio, mikä heillä on. Meillä voi olla aivan eri. Ja sitten se, että se meidän nettisivulla olevat niin on toki tärkeitä, mutta esimerkiksi nämä, jotka kuntaan muuttavat, niin voisi saada tervetulias paketissa tällaisen, koska meillä on paljon tietoa ja meillä on yrityksiä, josta kukaan ei tiedä, niin miksi emme sitä levittäisi. Ja tätä voisi ruveta työstämään, mutta eihän tämä nyt ole semmoinen hengenhätä, että tässä pitää selvittää, onko yrittäjät kiinnostuneita ja he voisivat olla mainoksilla mukana siinä. Eli hinta voisi koostua monesta palasesta, ei siis kaupungin yksin. Ja tässä aloitteen mukana on tällä hetkellä Paimion sosiaalidemokraatit, KD, Vihreät, Vasemmistoliitto ja kysymys vielä, haluuko joku mukaan? Ei. Tällainen, kiitos. On lähetetty Kiitoksia. sähköisesti, mutta haluaisin jättää tämän. Ja, Semmoisen, missä näkyy ne kaikki allekirjoitukset. Joo. joo, selvä. Ja lähetetään kaupunginhallitukselle käsittelyyn. Sitten tämä valtuuston kokous on päättynyt, tai päätän sen kohta ja annan valitusosoituksen. Meillä on vielä yksi valtuuston kokous tällä kokoonpanolla 21. päivä toukokuuta, jolloin käsitellään tilinpäätös. Ja tässä yhteydessä toivotan kaikille oikein hyvää pääsiäisaikaa ja ilmoitan, että kokous on päättynyt ja annan valitusosoituksen. Niin, ja yläkerrasta löytyy kahvia ja ehkä pullaa.